On mielenkiintoinen, että mulle laadukas puhuminen on ihan keskeisesti sidoksissa laadukkaaseen ajatteluun. Ja siitä seuraakin jollain tavalla aika mielenkiintoinen paradoksi, koska ihmiset haluaa mielellään yksinkertaisia totuuksia. Ne haluaa, että teet näin, niin tämä lisää luovuutta, tai näin annetaan hyvää palautetta, tai mikä tahansa, tai haluaa kolme vinkkiä onnellisuuteen. Mutta mitä enemmän mitään näistä pohtii, niin sitä ikään kuin moniulotteisemmaksi ne tulee, ja on niin kuin toisaalta ja toisaalta. Luovuus rakastaa tyhjää tilaa, kyllä, mutta luovuus rakastaa myös tekemistä. Onnellisuus, siihen vaikuttaa tämä, ja onko onnellisuus ylipäätään edes hyvä tavoite? Millä tavalla annetaan palautetta? Ei ole olemassa yhtä sääntöä, koska jokainen ihminen on erilainen. Ja ehkä mielenkiintoinen on se, että aiemmin 10-15 vuotta sitten mä saatoin puhua niin kuin kerroin, miten asiat on. Ja nyt mä enemmän ehkä pohdin sitä, että miten asiat voisivat olla, mitä kaikkia mahdollisuuksia meillä on. Että ehkä niin kuin ikään kuin mustavalkoisen sijaan, niin mä menen enemmän kohti tavallaan epävarmuutta, mutta tavallaan myös niin kuin värejä, tavallaan mahdollisuuksien kirjoa.